Kun tuli vähän tylsää, niin mä päätin tulla keskelle mettää nukkumaan seuraavan yön. Ja ensimmäisenä on teltan pystytys ton puun taakse. Itse asiassa vois katsoa, että kuinka kauan mulla menee laittaa toi teltta pystyyn. About 9 tai 10 minuuttia. En oo ihan varma. Ei hirveän paha. Seuraavaksi mä setuppasin tonne telttaan vielä kaikki tarvittavat tavarat. Ja nyt kun toi nukkumispaikka on kokonaan valmis, niin mä söin vähän makkaraa ja nauttisin muutenkin maisemista. Kunnes. Nyt se olisi nukkumaan menoaika. Mut mä en saanut kuitenkaan ihan heti nukuttua. Mä oon tällä hetkellä about 95% varma, että tuolta ulkoa kuuluu äsken askeleita. Toivottavasti mä oon yksin täällä. Mä kumminkin sammutin valoja ja pistin noi askeleet mun mielikuvituksen piikkiin. Sitten about kello 8. Mä havahduin siihen, että mun naamassa käveli muurahainen. Ja yllätyksenä tosta teltan ulkopuolelta löytyi kans pari tommosta pikkukaveria. Mitä hemmettiä? Ja hetken fiilistelyn jälkeen mä kans tajusin, että mulla ei oo mitään aamupalaa mukana. Joten aika nopeasti mä päätin vaan pakkaa tavarat ja lähteä kotiin. Käykää kattoo toi tai toi video YouTubesta.